Mä yritän perustella näitä asioita, mitä mä nyt sanon pitemmin muualla. Nyt on kristinuskon ison paaston aika, ja se ei ole oikea aika olla poliittisesti kauhean aktiivinen mun mielestä, ja onneksi mä en tykkää tehdä tällaisia videoita. Nyt on kuitenkin tapahtunut isoa. Korkein oikeus tuomitsi Räsäsen yhtenä perusteena se, että Räsänen lääkärin asemassa sanoi oman kantansa lääketiedettä koskevasta asiasta. Ja käsittääkseni se ajatus on se, että kun konsensus on sitä mieltä, että tämä ei ole totta, niin sitten kukaan lääkäri ei saa sanoa sitä. Itse asiassa se toimii päinvastoin, kun konsensus sun alalla on sitä mieltä, että jokin asia on niin kuin sä itse koet, että se ei ole. Ja kun sinulla on asiantuntemusta sieltä alalta, niin sun täytyy sanoa se, sulla on velvollisuus sanoa se. Räsänen ei voinut olla sanomatta sitä ja olla moraalinen kristitty samaan aikaan. Mitä tulee muihin uskontoihin, niin siitä hetkinen myöhemmin. Hän ei voinut olla sanomatta sitä ja olla kunnollinen tieteentekijä samaan aikaan, tai kunnollinen akateemikko. Lääkäri nyt on vähän, että miten sen ottaa. Hän ei voi olla niin kuin tieteen puolella ja antaa tieteen luisua konsensuksen mukaan, koska kuten mua fiksummat akateemikot on sanoneet, konsensus on politiikka, se ei ole tiedettä. Jos tieteeseen sekoittuu konsensus, tieteestä tulee politiikkaa. Se ei ole silloin totuuden etsimistä tai tutkimista, se on vallankäyttöä. Ja valta ei toimi hyvin silloin, kun halutaan tietää totuus. Ja tietenkään, mä en väitä, että tieteen tarkoitus olisi löytää totuus kaikesta. Vähän toinen teema. Mutta tieteen tarkoitus on yrittää löytää tietoa. Tulee aika selvästi nimessä, joten tiede ei voi toimia politiikan lakien mukaan. Ja silloin kun akateemikko sanoo mielipiteensä, hän käytännössä ilmaisee äänensä. Ei ole mitään, eikä ainakaan kuulu olla mitään äänestystä akateemikoille, että mikä nyt on tänään totuus. Nämä seuraavat 4 vuotta vaikkapa. Se ei toimi akatemiassa. Akateemikon pitää tuoda äänensä esiin koko ajan, koska se on se, millä tavalla tieteellistä keskustelua käydään, että käytetään ääntä tai ääntä esimerkiksi kirjoitetaan. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kun akateemikkoa kielletään puhumasta, kielletään ilmaisemasta argumentteja, mielipiteitään, häntä ikään kuin kielletään äänestämästä. Ja kun se perustuu siihen, että konsensus on tiettyä mieltä, niin se myös ylläpitää sitä, että mitä konsensus voi olla. Toisin sanoen se ei ole enää vain tällaista demokraattista konsensustiedettä, se on Xi Jinping, Maduro konsensustiedettä, se on Putin konsensustiedettä. Ja se on, sitä kutsutaan totalitarianismiksi. Se tarkoittaa sitä, että korkein oikeus on ottanut totalitarianismin käyttöön. Piste. Ja mä toivon, koska mun uskonto vaatii mua toivomaan niin, että korkeimman oikeuden tuomarit, että he saa elää rauhassa. Ehkä joutuu vastuuseen tästä teostaan juridisesti, mutta että heitä ei kukaan satuta ja että he saavat kääntyä Kristuksen puoleen ja saavat anteeksi tekonsa. Nyt mun on hyvin vaikea uskoa, että näiden tuomareiden joukossa olisi todellisia kristittyjä, koska, ja tämä on tärkeä juttu, tämä on se ikään kuin pihvi. Kristinuskoon kuuluu uskonnon ja mielipiteen vapaus. Kyse on ensinnäkin käytännön asiasta. Meidän kristittyinä meitä kiinnostaa tietää, onko juuri tietty yksilö
tietty ihminen oikeasti elävä kristitty. Me ei voida tietää sitä, jos me kielletään häntä ilmaisemasta omaa ehkä islamin uskoaan, kungfutselaisuuttaan, ateismiaan. Ja jos me sitä rajoitetaan tai kielletään, niin todennäköisesti ateisti etsii muita teitä vaikuttaa, ja se on tuhoksi hänen sielulleen tietysti, mutta se myöskin tekee sen, että hän varmasti niin kuin naamioi itsensä. Me ei voida auttaa häntä tuntemaan Kristusta, jos me ei tiedetä, että hän on ateisti vaikkapa. Siksi kristinuskoon kuuluu uskonnonvapaus. Kristinuskossa sen yhden ateistin, kungfutselaisen, islamilaisen, shintolaisen sielu on yhtä tärkeä kuin mikä tahansa muu. Kristinuskossa ei ole lupaa pelata sieluilla. Sellainen ajatus on antiteettinen kristinuskolle. Siksi kristinuskossa uskonnon vapaus on ei vain mahdollinen, vaan loogisesti johdonmukaisen kristinuskon kannalta välttämätön asia. Täysuskonnon vapaus. Vapaus väittää, että kristinusko on psykososiaalisen kehityksen häiriö. No ei ole, minun mielestäni ainakaan, mutta se vapaus kuuluu kristinuskossa antaa juurikin sen takia, mitä selitin. Ja tämä ei päde kaikkiin uskontoihin. Sekularismi on vähän sokassut meitä. Ajatuksenvapaus ei ole arvo kaikissa uskonnoissa. Mielipiteen ilmaisuvapaus ei ole arvo kaikissa uskonnoissa. Ja uskonnoksi luen myös ateismin. Ja siitä lisää ehkä myöhemmin. Ateismissa esimerkiksi juurikin ateisti voi kyllä toimia oikein, mutta ateismin mukaan ateisti ei toimi silloin oikein tai väärin. Ateismin mukaan, jos ateisti vaikkapa teurastaisi mut ja söisi mut, se ei olisi ateismin mukaan väärin. Luojan kiitos, ateistit on yleensä todella upeita ihmisiä. He ei toimi uskontonsa sallimien rajojen koko alueella. He ei tee satunnaista väkivaltaa sen takia, että heidän uskontonsa kyllä itse asiassa sen hyväksyy siinä, missä satunnaisen hyvän tekeväisyydenkin. Ateismissa, tämä on tietenkin asia, jota mä joudun argumentoimaan myöhemmin, mutta nähdäkseni ateismissa moraalin pohja puuttuu. Se ei tarkoita, ettei ateistilla voisi olla syitä toimia siten, miten me muut nähdään moraalisina, mutta ateismi ei näe sitä toimintaa hyvänä eikä pahana. Islam ei voi hyväksyä mielipiteen vapautta Koranin koko laajuuden perusteella. Sharia-laki ei anna sitä mahdollisuutta, ainakaan mun tietääkseni. Ja mitä tulee hindulaisuuteen, mä tunnen sitä todella vähän. Mitä tulee shintolaisuuteen, tunnen sitä edelleen todella vähän. Mitä tulee suomalaisiin vanhoihin pakanauskontoihin, en voi sanoa kaikista, että mitä asioita ne suvaitsee, mitä ei, mitä ne pitää vaadittavina, mutta uskonnot on eri mieltä siitä, että saako mielipiteen vapautta olla tai pitääkö se olla. Kristinusko ja juutalaisuus on siinä itse asiassa poikkeuksia. Meillä mielipiteen ja uskonnon vapaus on tärkeä molemmilla. Se ei ole kaikille uskonnoille tärkeä ja meidän on tiedostettava se. Ja ateistin on tiedostettava se, vaikka ateistit todennäköisesti useimmiten kannattaa uskonnon vapautta, myös muille kuin itselleen. Ja kaikkien muiden, jotka haluavat elää vapaassa maassa, on tiedostettava lopulta viimeistään, että uskonnon vapaus ei ole kaikkien uskontojen hyve. Tai kaikissa uskonnoissa se ei ole hyve. Kristinuskossa se on hyve, se on välttämätön, jotta kristinuskoa voidaan oikein noudattaa. Mutta uskonnon vapaus aina uhkaa uskonnon vapautta, koska uskonnon vapaus on vapaus myös niille, jotka vastustavat uskonnon vapautta. Heillä on vapaus, heillä tulee olla vapaus sanoa, että me ei hyväksytä uskonnon vapautta. Korkeimman oikeuden ongelma oli se, että se ei sanonut sitä suoraan. Että
että ei ollut mitään lainopillista järjestelyä, jossa oltaisiin suoraan todettu, että hei, nyt me lähdetään vastustamaan uskonnonvapautta. Ja kun sitä ei sanottu, niin se oli vilppiä. Se pitää sanoa, että jos ihminen nyt haluaa vastustaa uskonnonvapautta. Ja korkein oikeus niin valitettavasti teki. No, tietenkään sitä ei ole pakko sanoa, sitä ei voi pakottaa sanomaan, mutta se olisi reilua, ainakin kristinuskon näkökulmasta. Mutta kun kristinusko antaa vapauden ilmaista mielipide, jos sä vastustat vapautta toisille ilmaista mielipide, niin kristinusko antaa sen mahdollisuuden, että sitä vapautta käytetään väärin. Meidän on elettävä sen kanssa, meidän on itse asiassa hyväksyttävä se, mutta meidän on samalla taisteltava argumentein sitä tilannetta vastaan, jossa uskonnon vapautta ei jonakin päivänä enää ole. Koska se on kristillinen hyve taistella uskonnonvapauden puolesta, ja se on kristillinen hyve tietysti erityisesti silloin, kun kristinusko on syystä tai toisesta pinnalla, ja silloin kun kristityt voisivat rajoittaa uskonnonvapautta, mikä ei ole tilanne nykyisin missään valtiossa, mistä oikeasti osaisin sanoa. Silloin kun kristityt voisivat tehdä sen, kristittyjen tulee erityisesti vastustaa sitä, mutta myös nyt, kun muut voivat kieltää uskonnonvapauden, meidän on vastustettava sitä, että sitä kielletään. Millä me kielletään sitä? Mä teen tämän videon, vaikka mä en tykkää tehdä tällaisia videoita. Ihmisen on puhuttava. Mutta tämä video voi ilmoittaa korkeammalle oikeudelle, mutta voi laittaa syytteeseen. Se tulisi olemaan ihan hirveätä mulle. Mutta jos mut laitetaan syytteeseen, niin se voisi olla jopa hyvä. Koska korkeimman oikeuden pitää tietää, että on ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että uskonnonvapauden pitää olla olemassa. Korkeimman oikeuden pitää varmaankin saada kasoittain syytteitä käsiteltäväkseen, koska he on nyt tehneet tämän ennakkotapauksen, ja heidän pitää nähdä, että se tarkoittaa toivottavasti. He näkevät, että se tarkoittaa sitä, että he joutuvat lopulta sulkemaan puolet suomalaisista vankilaan tai 70%, koska he lopulta joutuvat niin tekemään, jos tällä tiellä jatkavat. Tämä tie on se tie. Ja ei korkein oikeus sitä todella halua. He eivät vain ymmärrä, että tämä on sotaa jokikistä suomalaista vastaan heidän toimestaan. Siksi he eivät ole avoimia, eivät tietenkään siksi, että he haluaisivat salata sen, että sotivat nyt kaikkia suomalaisia vastaan. He eivät ymmärrä sitä, he eivät halua tietenkään ymmärtää sitä, kyllä heillä älyä siihen riittää. Mutta he eivät halua ymmärtää, ja ihmisellä on se järkyttävän, no välillä hyödyllinen, mutta järkyttävän hämmentävä kyky, että me kyetään olemaan ymmärtämättä asioita, joita me ei haluta ymmärtää. Me kyetään siihen käsittämättömän taitavasti. Mun käsittääkseni jokainen kristitty kykenee olemaan pitkiä aikoja ymmärtämättä, ehkä koko elämänsä ymmärtämättä, että hetkinen, jokainen niistä ihmisistä, joita mä en evankelioinut, on jollakin tavalla mun kontollani, ja niitä on hitsin paljon ihmisiä, joita mä olisin voinut evankelioida, mutta en evankelioinut millään tavalla. Ja että heidän elämänsä on kuin henkäys. Ja sen jälkeen tulee tuomio. Se on hirvittävää tajuta, eikä me kristityt haluta tajuta sitä koko ajan. Ja siksi meillä on tämä puolustusmekanismi. Me voidaan olla tajuamatta sitä, jotta me voitaisiin jotenkin toimia. Mutta se puolustusmekanismi potkaisee tosi pahasti. Sen takapotku on tosi voimakas silloin, kun sä oot tiedostamatta sitä, että itse asiassa sä käyt nyt sotaa koko kansaa vastaan. Ja sitä on se, kun kielletään mielipide, jonka rehellisesti esittää nimenomaan akateemikko hänen alansa asiasta. Se on sitä, että soditaan tiedettä tietysti, mutta myös koko Suomen kansaa vastaan tässä tapauksessa.
älkäämme mekään nyt aseella sotiko, laillisia teitä käyttäkäämme, älkäämme sotiko aseella mielellään edes silloin, jos nyt poliisit tulevat ovillemme ja karhuryhmät ja muut. Joo, karhuryhmä on vissiin oikea sana. Tulevat hakemaan meitä. Mutta sotikaamme sanoilla, kun vielä se on jotenkin mahdollista. Ja puhukaamme paljon. Joutukaamme oikeuteen. Koska parasta mitä me voidaan tehdä on, että me näytetään korkeammalle oikeudelle, että mitä sen päätös tarkoittaa, jotta se tajuaisi perua päätöksensä. Sikäli kun se on enää mahdollista tietenkin. Jotta se tajuaisi kääntää kurssiaan. Jotta tajuttaisiin erottaa virasta ne, jotka lähtivät tätä sotaa ylipäätään pyörittämään. No, Raija Toiviainen nyt on eläkkeellä. Mielestäni häneltä pitäisi ehkä evätä osa eläkkeestä, koska hän toimi rikollisesti, siis Suomen perustuslain kannalta, vainotessaan Päivi Räsästä. Mutta se on oikeuden päätettävä asia tulevaisuudessa toivottavasti. Se mistä, tai ehkä ei evätä osaa eläkkeestä, mutta sakkoja siitä pitää maksaa ainakin, jos halutaan elää oikeudenmukaisesti ja jos halutaan turvata perusoikeudet. Ja vielä se, että jos sananvapausta ei turvata mitään vapautta esimerkiksi puolustaa syyttömän oikeutta elämään, koska ei ole vapautta sanoa sitä, jos valtio on toista mieltä. Ja tietyissä asioissa valtio itse asiassa on toista mieltä, mutta siitä myöhemmin joskus, tai toivottavasti ei joudu tätä enää tekemään. Mutta tänään mä olen tässä, enkä mä voi muuta. Niin kun tässä seison enkä muuta voi. Tai istun. Tässä olen ja käännyn Herran puoleen, koska en voi muuta. Aamen.